Tervetuloa Jussi Halla-aho. Kiitos. Oliko teillä jo nuorena ylioppilaana maahanmuuttokriittiset, kansallismieliset ja konservatiiviset arvot? En pohtinut politiikkaa kovinkaan paljon nuorena. Maahanmuuttokysymykset eivät tietenkään 30 vuotta sitten olleet edes samalla tavalla ajankohtaisia kuin ne ovat tänä päivänä. Muistan sen sijaan, että maailman tapahtumat kiinnostivat minua suuresti ja ne toimivat jonkinlaisena herätteenä ehkä laajemmallekin poliittiselle kiinnostukselle. Maailmassa elettiin silloin hyvin turbulentteja ja mieleenpainuvia aikoja 90-luvun alussa. No onko perussuomalaisten kristillissosiaalisuus teille tärkeä arvo? On. Se voidaan tietysti ymmärtää monella tavalla se kristillissosiaalisuus, mutta vaikka itse en ole millään tavoin hengellinen ihminen tai uskonnollinen ihminen, niin ymmärrän ja tiedostan ja koen hyvin vahvasti, että kristillis-luterilainen perintö on erottamaton osa sitä suomalaista kulttuuria, jonka tuote itsekin olen. Ja kyllä kristilliset perinteet ovat itselleni tärkeitä. No onko kristillisyydessä jotain sellaisia hyveitä, joita te erityisesti arvostatte ja voisitte nostaa? No, kristinusko on niin laaja opillinen rakennelma, että jokainen löytää sieltä kyllä oman agendansa tueksi materiaalia ja aineksia, mutta sellaisia luterilaisuuteen liitettyjä hyveitä, jotka ovat itselleni tärkeitä, ovat armollisuus, rehellisyys, kohtuullisuus. No onko teidän elämässä jokin semmoinen arvo ollut, jonka olette joutunut aika radikaalistikin vaihtamaan näiden kuluneiden vuosien ja vuosikymmenten aikana? No en arvoista tiedä, mutta mielipiteeni kyllä ovat tietysti eläneet ajassa monenkin kysymyksen suhteen, niin kuin kaikilla ihmisillä, johtuen ihan siitä, että nuori ihminen on hyvin varma yleensä omista näkemyksistään, mutta sitten vastaavasti nuorella ihmisellä kokemus ja ehkä tietokin maailmasta on usein vähäisempi kuin vanhemmiten. Ja sitten kun tietoa ja kokemusta kertyy, niin se tietysti muokkaa ihmisen näkemyksiä. Ehkä jos näistä arvoista jonkun voi ottaa, niin sellainen ehdottoman rehellisyyden vaatimus, joka ehkä nuorempana oli voimakkaampi, niin sitten oppii iän myötä ja erilaisissa tehtävissä toimiessaan, että joskus joutuu senkin suhteen tekemään kompromisseja valitettavasti. Onko teillä joku esimerkki, mistä olette joutunut tekemään kompromisseja? No, poliitikon työ on tänä päivänä sellaista, että varomattomista sanomisista, huolimattomista sanakäänteistä nousee helposti erilaisia kohuja ja meteliä, ehkä suhteettomankin paljon, ja silloin joutuu tekemään kompromisseja tavallaan rehellisyyden ja sen välillä, että mitä on järkevää sanoa ja mitä on järkevää tehdä. No 30-vuotiaana yliopisto-opettajana kerroitte kotisivuillanne vihaavanne monikultturismia, väkivaltaista diversiteettiä eli etnisten ryhmien ja kulttuurien sekoittumista, globalismia, ihmisoikeuksia, suvaitsevaisuutta. Niin seisotteko yhä näiden näkemystenne takana, jos nyt ajatellaan, että arvot ovat toivottu päämäärä tai tämmöinen käyttäytymissuunta? No tuo on tietysti, kuten yleensäkin minun sanomiseni, irrotettu siitä kontekstista, jossa se on kirjoitettu, ja näin kun siteerasit sitä, niin siitä puuttuivat myös ihmisoikeuksien ympärille pannut lainausmerkit. En pidä siitä, että... Täällä tekstissä kyllä on lainausmerkit, mutta... Kyllä, mutta se ei kuulunut Joo, tähän, mutta hyvä kun nostitte esiin. Tähän katsojille. Joo. Ihmisoikeuksien, tai se mitä ymmärretään ihmisoikeuksiksi, niin sen piiri laajenee kaiken aikaa. Ja monet sellaiset oikeudet, jotka tosiasiassa ovat etuoikeuksia, eivätkä mitään universaaleja ihmisoikeuksia, niin niitä on alettu pitää ihmisoikeutena. Ja tämä liittyy hyvin kiinteästi maahanmuutosta käytävään keskusteluun, kun jotkut ihmiset näkevät, että Suomeen tuleminen ja
vaikkapa täällä veronmaksajien rahoilla eläminen on kaikkien maailman ihmisten ihmisoikeus, ja itse en näe sitä lainkaan tällä tavoin. No, turvapaikkaoikeus on kuitenkin kansainvälisessä oikeudessa määritelty ihmisoikeudeksi, mutta te ette näe sitä niin. No, turvapaikkajärjestelmä ja turvapaikkaa säätelevä kansainvälinen sopimusjärjestelmä luotiin aivan toisenlaiseen maailmaan kuin missä me nyt elämme. Eikä niitä sopimuksia tarkoitettu mahdollistamaan sitä, että ihmiset vaeltavat mantereelta toiselle suurissa määrin etsimään parempaa elintasoa. Turvapaikkajärjestelmää ei tehty siihen, eikä sitä pitäisi sallia siihen käytettävän, koska se nakertaa myös sen turvapaikkajärjestelmän hyväksyttävyyttä ja uskottavuutta tavallisten ihmisten silmissä. Palaan nyt kuitenkin tähän äskeiseen teemaan vielä, että esimerkiksi etnisten ryhmien ja kulttuurien sekoittumista ette pitänyt, tai sanotte suoraan, että vihaatte sitä, niin onko tässä litaniassa, jota äsken luin, niin onko siinä jotain semmoista, mikä on niin kuin arvomaailmassanne muuttunut? No, siinä sanottiin, että väkivaltaista diversiteettiä, sitä, että luodaan ja tekemällä tehdään yhteiskunnasta monikulttuurinen sallimalla hyvin vieraista ja kaukaisista kulttuureista tulevien ihmisten muuttaminen tänne niin, että ei millään tavoin kannusteta tai pakoteta heitä sopeutumaan valtavirtayhteiskuntaan. Ja se johtaa esimerkiksi kasvavaan rikollisuuteen ja turvattomuuteen ja julkisiin menoihin. Ja sellaista diversiteettiä kyllä vastustan edelleen. Olette sanonut olevanne mukana ehdokkaana edistääksenne sitä, että Suomi olisi tulevaisuudessa parempi paikka suomalaisille, niin asuuko Suomessa sellaisia Suomen kansalaisia, jotka eivät ole suomalaisia teidän näkökulmasta? No, tässä palataan taas tähän toimittajien lempiaiheeseen, eli suomalaisuuden määrittelemiseen. Se on minun mielestäni aivan joutavaa keskustelua. Tämä ongelma katoaa sillä, että meidän kansalaisuuslainsäädäntöämme ja oleskelulupalainsäädäntöämme kiristetään niin paljon, että tänne ei muuta ihmisiä, eikä täällä asu ihmisiä, jotka eivät halua olla suomalaisia, eivätkä halua sopeutua tähän yhteiskuntaan. Te sanotte tätä joutavaksi keskusteluksi, mutta perussuomalaiset kuitenkin arvo-ohjelmassaan sanoo, että he pystyvät helposti määrittelemään, mitä suomalaisuus on, mitä siihen kuuluu ja mitä siinä on vierasta. Niin mitä teidän mielestä, kysytään näinpä, että mitä teidän mielestä kuuluu sitten suomalaisuuteen? Suomalaiset ovat jatkumo. Suomalaisuus muuttuu, se elää ajassa. Suomalaiset ovat tänä päivänä toisenlaisia kuin he olivat 100 vuotta sitten, ja he ovat 100 vuoden päästä erilaisia kuin he ovat tänä päivänä. Oleellista on se, että se muutos on orgaanista ja se on tämän täällä asuvan yhteisön ikään kuin sisäistä hidasta muutosta. Eikä niin, että tänne päästetään syntymään sellaisia varjoyhteiskuntia, joissa elää ihmisiä, jotka eivät itsekään koe olevansa suomalaisia, tai joilla suomalaisuus on lähinnä sitä, että saadaan Suomen passi ja Suomen kansalaisuuteen kuuluvat edut, mutta ei mitään muuta. Monia on kiinnostanut. Mä tiedän, että tämä teitä ei niin, ette välttämättä siihen halua vastata, mutta kysyn nyt kuitenkin sen, koska se monia kiinnostaa, että oletteko te itse rasisti? En. No, on paljon... Mutta sen sanominen on turhaa, koska tämä sama kysymys esitetään myös seuraavassa haastattelussa. Tämä ei etene mihinkään. No, kysytään näin päin, että kertokaa te meille, että miten maahanmuutosta voidaan puhua sillä tavalla, että ettei se ole rasismia. No, viime vuodet maahanmuuttokeskustelu on Suomessa ollut hyvin pitkälti sitä, että perussuomalaiset käyvät hyvin analyyttistä keskustelua maahanmuuttoon liittyvistä ongelmista ja niiden ongelmien ratkaisuvaihtoehdoista, kun taas kaikki muut käyvät keskustelua perussuomalaisista. Se on hyvin epäsymmetristä se keskustelu ja varmaan suurelta osin tästä syystä se ei juuri etene. Ketä poliittista johtajaa te pidätte esikuvananne? No kyllä maininnan arvoisia. No, tämä on ehkä hyvä esimerkki sellaisesta tilanteesta, jossa on hiukan punnittava sitä, että vastaako rehellisesti vai vastaako sillä tavoin, mikä on järkevää. Äänestän sitä ensimmäistä vaihtoehtoa. Maailmassa on hyvin paljon eri tavalla ihailua ansaitsevia ja arvostusta ansaitsevia poliittisia johtajia.
Voidaan mainita vaikkapa Gandhi, hänellä oli huomattavia ansioita. Sitten toisesta laidasta voidaan mainita Bismarck, jolla oli taas toisenlaisia ansioita. En halua nimetä ketään yhtä. Se olisi kaikin tavoin harhaan johtavaa, koska sitten alettaisiin tehdä kaikenlaisia kummallisia tulkintoja siitä, tai etsiä sen nimeämäni poliittisen johtajan tekemisistä tai sanomisista jotain, mikä on negatiivista, ja sitten tulkita asia niin, että minä viittasin juuri siihen sanomiseen tai tekemiseen. No, mikä teille on ollut vaikein paikka elämässänne? Vaikein paikka elämässäni, kyllä ne varmaan enemmän liittyvät henkilökohtaiseen elämään, enkä pitkällisen kokemukseni pohjalta oikein pidä järkevänä paljastaa kaikkia heikkoja kohtia ihmisille. Politiikkaa en sillä tavoin ota henkilökohtaisesti, että vaikka poliittisella urallani on ollut todella vaikeita kohtia, ehkä vaikeimmat liittyivät perussuomalaisten eduskuntaryhmän hajoamiseen vuonna 2017, mutta en ota niitä sillä tavoin, että päästäisiin ne ihon alle. Ne eivät kosketa minua sillä tavalla ihmisenä. Mikä siinä perussuomalaisten hajoamisessa oli teille vaikeaa? Mikä nimenomaan? Se oli vaikea tilanne. Oli vaikea nähdä, että mikä odottaa edessä. Oli vaikea hahmottaa sitä kokonaisuutta, kun itse oli siellä tapahtumien keskipisteessä. Ja silloin on vaikea myös keskittyä, yrittää hahmottaa kokonaisuutta, yrittää päätellä sitä, että mikä on oikea tie lähteä tästä eteenpäin. Niin mitä tulee tehdä? Se oli hyvin vaikea paikka poliittisesti, vaikka se jälkikäteen arvioiden, meni varmaan niin hyvin kuin se olisi voinut mennä. Mutta kyllä ne kaikkein vaikeimmat asiat elämässäni liittyvät omaan yksityiselämääni, enkä lähde niitä sen enempää valottamaan. No, nuoruudesta olette kertonut Savon Sanomien haastattelussa, että joudutte rankasti koulukiusatuksi yläasteella. Teitä haukuttiin, lyötiin ja sanoitte olenne sadistisen kiusaamisen kohteena. Niin millä tavalla tämä kiusaaminen on muokannut teitä ihmisenä? No, olen tästä asiasta yhden kerran puhunut julkisuudessa, nimenomaan tässä haastattelussa, johon viittasit, eikä sitä ole sen enempää tarpeellista puida. Kyllä se varmasti on vaikuttanut siihen, että olen ehkä keskimääräistä ihmistä enemmän koko ajan varuillani muiden ihmisten kanssa. Suhtaudun pienellä epäilyksellä myös ystävällisyyteen, koska pelkään, että sen takana on jotain epämiellyttävää. Se on varmaan se, miten se on minuun ihmisenä vaikuttanut, ja luulen, että nämä tuntemukset ovat aika tuttuja kaikille niille, joilla on vastaavanlaisia kokemuksia, ja niitä ihmisiä on Suomessa paljon. Onko se tehnyt teistä kovapintaisemman tai epäempaattisemman? En pidä kyllä itseäni lainkaan epäempaattisena, mutta empaattisuutta ei pidä käyttää synonyyminä sinisilmäisyydelle tai tyhmyydelle. On se varmaan kovapintaisemman minusta tehnyt ja antanut ehkä parempia eväitä sitten niihin kokemuksiin, joita minulla on ajoittain ollut poliittisen urani aikana. Perussuomalaiset linjaa, että suoraa puhetta ei saa pelätä. Joskus totuus voi olla niin kuin solvaus. Ja määritelmällisesti solvaus tarkoittaa loukkaamista, panettelua ja mustamaalaamista. Kannatatteko te presidenttiehdokkaana tällaista loukkaamisen ja panettelun sallimista? Lainsäädännön tasolla vai moraalisessa mielessä? Moraalisessa mielessä. Ongelma on siinä, että eri ihmiset ottavat loukkaamisen niin eri tavalla, tai eri ihmiset tulkitsevat niin eri tavoin erilaisten asioiden loukkaavuutta. Ja kuitenkin pelisääntöjen sekä moraalisella tasolla että lainsäädännön tasolla pitäisi olla kaikille ihmisille samat. Kyllä minä kaipaisin ihmisiltä enemmän toleranssia epämukavuutta kohtaan. Pitäisi hyväksyä se, että kun meillä on avoin ja vapaa yhteiskunta,
jossa kaikki ihmiset saavat oman äänensä kuuluviin nykyisen teknologian ansiosta, niin täytyy sietää se, että tänne informaation marginaaleihin mahtuu aina sellaista epämiellyttävää kohinaa, tulee kaikenlaista, mitä on ikävää nähdä ja lukea ja kuulla, mutta se on osa tätä maailmaa ja aikuinen ihminen pystyy suodattamaan sen pois. No miten tämmöisessä solvauskulttuurissa, joka sen sallii, niin voidaan rakentaa yhteisiä näkemyksiä tai ulkopoliittista eheyttä, jota pidetään Suomen vahvuutena? No se, että toisten ihmisten solvaamista tapahtuu, niin ei sen pidä antaa tietenkään estää sitä, että ei siihen tarvitse itse osallistua. Saan päivittäin kuunnella erilaista luonteeseeni, mielenterveyteeni, ulkonäköön ja kaikkiin mahdollisiin asioihin liittyvää kommentointia, mutta se on maailmankaikkeuden ominaisuus, enkä minä anna sen estää itseäni tekemästä omaa työtäni ja elämästä omaa elämääni, ja suosittelen lämpimästi samaa kaikille. Kyllä se muutos kohti parempaa keskustelukulttuuria lähtee itse kunkin kohdalla omasta itsestä. No, olette sanonut, että jotakin kysymyksiä ja mielipiteitä on mahdotonta tuoda poliittiseen prosessiin, koska nykyinen perustuslaki rajaa niitä, niin mitä lakeja pitäisi muuttaa tai mielipiteitä ikään kuin, tai mitä te haluaisitte tuoda? Nyt en muista, missä näin on sanottu, enkä näin ole myöskään sitä, että mihin olen tällä nimenomaisella kommentilla viitannut, mutta sanotaan, että maahanmuuttoon ja etenkin islamiin ja islamilaiseen maahanmuuttoon liittyvät teemat ovat niin herkkiä tänä päivänä ja niistä joutuu niin helposti syytettyjen penkille, että niistä keskusteltaessa on pakko pitää kieli keskellä suuta. No mennään sitten hallituspolitiikkaan ja leikkauksiin. Perussuomalaisten kristillissosiaalisiin arvoihin kuuluu vähäosasten, huono-onnisten ja syrjäytyneiden suomalaisten auttaminen. Korostatte myös, että jokaisella suomalaisella on oikeus riittävään toimeentuloon. Hallituspolitiikan seurauksena kuitenkin rikkaat rikastuvat ja köyhät köyhtyvät. Niin onko tämä rikkaan rikastuminen köyhän tappio? Tuohon on kuin suoraan sosiaalidemokraattien ryhmäpuheesta. Kyllä perussuomalaiset kannattavat sitä, että yhteiskunta pitää huolta niistä, jotka eivät siihen itse kykene, ja ennen kaikkea, että yhteiskunta tarjoaa kaikille lapsille ja nuorille yhtäläiset mahdollisuudet toteuttaa omaa itseään ja kasvaa ehjiksi ja hyvinvoiviksi aikuisiksi. Mutta tosiasia on se, että yhteiskunta pyörii tällä hetkellä velkarahalla. Meillä on valtava krooninen alijäämä vuosittain ja trendi ei näytä kohenemisen merkkejä. Meillä ei ole varaa kaikkeen, mitä julkinen valta tällä hetkellä tekee. Meillä ei ole varaa siihen, että niin moni työkykyinen ihminen ei elätä itseään, vaan antaa yhteiskunnan elättää itseään. Jos me haluamme jatkossakin huolehtia omista lapsistamme, nuoristamme, vähäosaisistamme, apua tarvitsevista, niin meidän on pakko saattaa julkinen taloutemme parempaan tilaan. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän on leikattava sosiaaliturvaa siltä osin, kun se ei ole välttämätöntä. Ja meidän on edistettävä työkykyisten ihmisten työllistymistä, sitä, että meillä on kannattavaa sekä palkata ihmisiä että ottaa työtä vastaan. Ja minun mielestäni tämä on se, mihin hallitus pyrkii. Hallitus ei pyri kyykyttämään köyhiä eikä rikastuttamaan rikkaita. No onko teidän mielestänne ihminen oman onnensa seppä, eli onko yhteiskunnassa menestyminen kiinni omasta tahdosta? Ei se tietenkään kaikkien kohdalla ole. Kaikki ihmiset eivät valitettavasti tässäkään yhteiskunnassa saa yhtäläisiä elämän eväitä. Ja se on myös yksi kehityskulku, johon minun mielestäni täytyy puuttua. Ja siihen voidaan puuttua. No sanotaan, että tämä yhteiskunnan jatkuva segregoituminen, koulujen segregoituminen, asuinalueiden segregoituminen johtaa siihen, että se, minne ihminen sattuu syntymään ja millaiset vanhemmat hänellä on,
alkaa yhä enemmän määrittää sitä, minkälaisia mahdollisuuksia hänellä on elämässään. Kaikki politiikan sektorit liittyvät toisiinsa ja kaikilla sektoreilla on pyrittävä siihen, että näin ei olisi. Mennään vielä näihin muinaiskirjoituksiin, josta aiheesta te varmasti ette pidä, mutta vuonna 2005 te olette kirjoittanut tai kertonut kannattavanne instrumentaalista ihmisoikeusajattelua. En ole. Olen sanonut aika kirjaimellisesti näin, että ainoa mitattavissa oleva ja siten kiistatta olemassa oleva ihmisarvo on ihmisen instrumentaalinen arvo. Minä en sanonut, että itse kannatan tätä, vaan halusin vain korostaa sitä, että se kaikki sellaiset asiat, joita me liitämme ihmisarvoon tänä päivänä, on sidottu tähän aikaan ja paikkaan. Ne ovat meidän kulttuurimme ominaisuuksia. Ne eivät ole universaaleja asioita. Monessa muussa maailman maassa ja kulttuurissa ajatellaan ihmisarvosta aivan eri tavalla kuin meillä. Meidän kulttuurissamme ajateltiin niistä asioista eri tavalla 100 vuotta sitten ja tullaan ajattelemaan eri tavalla 100 vuoden kuluttua. Ja minun mielestäni ei pidä langeta siihen harhaan, että kuvitellaan, että meidän arvomme juuri tässä ja nyt olisivat jollain tavoin taivaasta pudonneita tai ikuisia totuuksia. Eli Jussi Halla-aho ei ole sitä mieltä, että yksilöiden arvo määrittyy heidän hyödyllisyytensä En ole perusteella. koskaan näin sanonut, enkä ole tätä mieltä. Hyvä. No kysytään sitten seuraavasta periaatteesta vuodelta 2006, että olette sanonut, kysyn, että mitä tällä tarkoitatte, kun olette sanonut, että jos maahanmuuttaja raiskaa jonkun, silloin raiskauksen kohteeksi joutuisivat mieluummin sellaiset, jotka suhtautuvat maahanmuuttajiin myönteisemmin. Niin, tässä oli varmaan taustalla se ajatus, turhautuminen siihen, että maahanmuutto synnyttää väkivaltarikollisuutta, jonka uhriksi joka tapauksessa joutuu joku. Ja totesin siinä, että närkästyksissä olen joskus ajatellut niin, että kumpa maahanmuuton lieveilmiöt, kuten rikollisuus, kohdistuisivat mieluummin niihin, jotka kannattavat sitä maahanmuuttoa, joka johtaa tällaiseen tilanteeseen, kuin johonkin muuhun. Tämä oli tietysti jälkikäteen ajateltuna epäviisaasti sanottu, koska siitä keskustellaan vielä pian 20 vuotta sen jälkeen, kun olen sen kirjoittanut. Niin. Jos se oli epäviisasti sanottu, närkästyksissä sanottu, niin oletteko kuitenkin tämän periaatteen kannalla, että jos vahinkoa tapahtuu, niin se vahinko koituisikoon sitten sille taholle, joka ikään kuin sallii sen vahingon ikään kuin uskon, että jos tämä ajatus olisi ilmaistu jonkun vähemmän kiihottavan esimerkin kautta, niin se ei herättäisi kovinkaan suurta moraalista tuohtumusta ja vastarintaa. Jos vaikkapa ajateltaisiin, että jos minä kannatan sitä, että yksilöön kohdistuva vihapuhe on sallittua, niin on silloin toivottavampaa, että vihapuhe kohdistuu minuun kuin johonkin sellaiseen, joka ei halua, että se on sallittua. Tämä olisi täysin sama periaate, mutta ilmaistuna sellaisella esimerkillä, joka varmaan olisi monelle ihmiselle helpommin nieltävissä. Epäilemättä. Palataan vielä tähän islamiin. Mainitsitte siitä tuossa aikaisemmin. Olette 2000-luvun teksteissänne kuvannut islamia tuhoisaksi, vaaralliseksi, primitiiviseksi uskonnoksi ja ihmiskunnan mustaksi viholliseksi. Jos teistä tulee presidentti, niin miten te pystytte presidenttinä edistämään näiden puheiden jälkeen yhteistyötä muslimimaiden kanssa? No ei minulla ainakaan nykyisessä ja aiemmassakaan toimenkuvassani eduskunnan puhemiehenä ja ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana ole ollut minkäänlaisia vaikeuksia käydä jatkuvaa dialogia myös muslimimaiden edustajien kanssa. Presidentti on puolustusvoimien ylipäällikkö. Te ette ole käynyt armeijaa. Miksi ette ole? No siihen oli 35 vuotta sitten varmaan joitakin järkeilyjä, jotka silloin tuntuivat järkeviltä, jotka sitten eivät ole tuntuneet lainkaan järkeviltä. Ihminen tekee virheitä ja viisas ihminen oppii virheistään. Kun näin jälkikäteen arvioitte päätöstänne, niin oliko se epäisänmaallinen? No sanotaan, että eivät sen motiivit olleet epäisänmaallisia, mutta se oli 18-vuotiaan ihmisen, sanotaan, ajattelen asioita liian monimutkaisesti siihen aikaan. Kannattaa pitää asiat yksinkertaisina joskus.
Keväällä 2022 piditte lännen sotilaallista väliintuloa tarpeellisena Ukrainan auttamiseksi. Oletteko edelleen samaa mieltä? No se oli myös esimerkki tapauksesta, jossa vaikka jokin näkemys olisi perusteltavissa, niin sen sanominen ei aina välttämättä ole poliittisesti tai muutenkaan järkevää. Olette sanonut, että sinisilmäisyys tai toiveajattelu ovat vaarallisia ominaisuuksia ulkopoliittiselle johtajalle. Oliko teiltä väärä päätös liittää perussuomalaiset aikanaan venäjämieliseen ID-ryhmään 2009 europarlamentissa? Jälkikäteen arvioiden tietysti oli, mutta sanoisin, että sen hetkisen tiedon ja tilanteen valossa se ei ollut väärä päätös. Meillä ei ollut liiemmin tarjolla vaihtoehtoja. Halusimme edistää maahanmuuttoon liittyvää eurooppalaista lainsäädäntöä haluamaamme suuntaan, ja jotta olisimme näin voineet tehdä, niin oli mielekästä hakeutua mahdollisimman suuren ja niistä kysymyksistä samalla tavoin ajattelevaan ryhmään. Tiesimme toki silloinkin, että näkemyksemme Venäjään liittyen eroavat voimakkaasti, mutta en pystynyt silloin arvioimaan sitä tai ennustamaan sitä, että tämä tilanne eskaloituu näin juuri sillä parlamenttikaudella. Enkä suoraan sanottuna pystynyt täysin akkuraatisti arvioimaan sitä, miten syvällä siinä Venäjä-mielisessä hulluudessa jotkut yhteistyökumppanimme olivat. Te kannatitte aikanaan Yhdysvaltain presidentiksi Donald Trumpia ja piditte arvokkaana sitä, että kansa sai äänestämällä aikaan muutoksen, mutta Müllerin raportin mukaan Venäjän hallitus kuitenkin sekaantui presidentinvaaleihin laaja-alaisesti ja systemaattisesti. Jaatteko tämän raportin näkemyksen? No eihän minulla ole minkäänlaisia tiedollisia eväitä olla siitä asiasta mitään mieltä. Tiedän, että Venäjä yritti masinoida haluamaansa ehdokasta Montenegron presidentiksi ja epäonnistui siinä. Jos Venäjä ei kykene valitsemaan Montenegrolle presidenttiä, niin pidän hyvin epätodennäköisenä, että se olisi helpompaa Yhdysvaltain tapauksessa. Kannatatteko edelleen Trumpin ulkopoliittista ajattelua, jonka on pahimmillaan arvioitu johtavan Venäjän tavoitteiden hyväksymiseen, esimerkiksi Itä-Ukrainan hallintaan saamisessa? Minä kannatan sitä, että länsi jatkaa kaikkien mahdollisuuksiensa mukaan sekä Ukrainan aseellista tukemista että Venäjän kaikkinaista painostamista. Jos Trump jatkaa sitä, niin minulla ei ole mitään hänen ulkopolitiikkaansa vastaan. Jos ajatellaan Trumpin ensimmäistä kautta presidenttinä, niin mielestäni hänen ansiokseen on luettava ensinnäkin se, että hän nosti Kiina-nimisen kissan pöydälle sekä turvallisuus- että kauppapolitiikassa. Ja myös sen, että hän herätti eurooppalaiset siihen, että meidän on otettava enemmän vastuuta omasta ja oman mantereemme puolustamisesta. Toki tätä Obamakin yritti, mutta Trump teki sen hieman näyttävämmin. Hän teki sen hyvin erilaisella tyylillä, mutta Obaman hienovaraiset vihjaukset eivät johtaneet mihinkään. Sen sijaan Trumpin politiikka kyllä sai aikaa vipinää myös täällä. Mikä teidän mielestänne on suurin suomalaisia kohtaava uhka tällä hetkellä? Tällaisilla ennusteilla on taipumus hapantua hyvin nopeasti, koska olemme nähneet viime vuosien aikana, että jokainen vuosi tuo tullessaan vaikeasti ennustettavia kriisejä. Mutta jos tämän tiedon ja tämän hetken pohjalta on tehtävä ennusteita ja arvioita, niin Venäjä on äärimmäisen vaarallinen toimija ja naapuri. Se ei kunnioita kansainvälisiä sopimuksia eikä omia sitoumuksiaan, eikä minkäänlaisia inhimillisen kanssakäymisen standardeja, joten mitä tahansa on odotettavissa Venäjän suunnalta. Olette ollut kasvissyöjä 4 vuotta. Oliko ruokavaliomuutoksen syynä ilmastonmuutos? No ei nyt näin voi sanoa. Sanoin äsken, että minulla oli nuorena tapana ajatella liian monimutkaisesti ja ehkä myös tässä ruokakysymyksessä minulla on ollut sitä ongelmaa, että ajattelen asiaa liian monimutkaisesti ja sanotaan sellaiseen lihantuotantoon liittyy sellaisia asioita, jotka ovat itselleni
oman henkilökohtaisen moraalinen näkökulmasta hiukan ongelmallisia. Ja edustan myös sitä koulukuntaa, jossa maailman parantaminen kannattaa aloittaa omasta itsestään sen sijaan, että lähdetään sormen pystyssä kertomaan muille ihmisille, mitä heidän pitää syödä. Kysyn yhden kysymyksen rajaturvallisuuteen liittyen, niin antaisitteko ihmisten kuolla itärajalle pakkaseen, jos raja on kiinni ja sinne alkaa tulla paljon väkeä? Kysymys on virheellinen. Jos Suomi ei päästä näitä ihmisiä sisään, niin he katoavat sieltä rajavyöhykkeeltä. Sinne tulee tällä hetkellä ihmisiä juuri sen takia, että he ainakin uskovat, että heillä on hyvät mahdollisuudet päästä Suomeen. Ja sitten mennään näihin nopeisiin kysymyksiin, niin aika tiiviitä. Olipa nämä edellisetkin tiiviitä, mutta otetaan nämä nopeat. Oletteko valmis antamaan henkenne sodassa Suomen itsenäisyyden puolesta? Kyllä. Mitä pahaa olette tehnyt tyyliin, valehdellut, varastanut tai ajanut ylinopeutta? Kaikkia näistä. Milloin viimeksi olette valehdellut? Sitä en valitettavasti voi kertoa. No entäs varastanut? Olen näpistänyt kaupasta yläasteikäisenä jotakin, en kyllä enää muista mitä. Ja ylinopeutta sitten? Siitä olen saanut yhden sakon. Korjaan 2 sakkoa. Kuinka paljon annatte rahaa vuosittain hyvän tekeväisyyteen? No jos verot lasketaan, niin aika paljonkin, mutta en osallistu. Yritän muistella tässä nyt kovasti, mutta olen joihinkin hyviin tarkoituksiin antanut rahaa. Silloin kun Enontekiössä paloi koulu joitakin vuosia sitten, niin lahjoitin sinne rahaa. Olen antanut Ukrainaan rahaa, mutta en osallistu säännöllisesti tällaiseen hyvän tekeväisyyteen. Armomurhaisitteko kärsivän ja kuolevan ihmisen tämän pyynnöstä, jos tietäisitte, että ette joudu edesvastuuseen? En pidä sanasta armomurha. Suhtaudun sallivasti eutanasiaan. Saatte tietää, että odottamanne lapsi on vammainen. Haluatteko abortin? En kommentoi. Jättäisittekö kumppaninne, jos hän pettäisi teitä? En. Mitä sanoisitte, jos lapsenne ilmoittaisi olevansa transsukupuolinen ja haluavansa aloittaa sukupuolen korjausprosessin? Kehottaisin odottamaan. Olisitteko valmis tappamaan ihmisen suojellaksenne rakastamaanne henkilöä? Varmasti siinä, missä kuka tahansa muukin ihminen. Kiitoksia Jussi Halla-aho. Kiitos.